olin lapsena Turussa torilla hernekauppiaana ja siellä oppi 10-vuotiaana pikkupoikana niin sitä myynnin tärkeyttä, että kauppa käy. Varmasti isältä ollaan peritty jonkunnäköinen pyrkimys tehdä asiat koko ajan paremmin ja se näkyy nyt sitten kasvussa ja meidän toiminnassa omistajina. Meillä on paljon erilaisia sukulaisuussuhteita myös meidän omistajien lisäksi ja me kaikki tehdään töitä yhdessä. Tuntuu siltä, että jokaisessa työntekijässä on pieni yrittäjä sisällä, että kaikki pistää kaikki peliin ja ei lopeteta, vaikka kello tulee 4, sitten lopetetaan, kun hommat on tehty. Olen tosi ylpeä siitä, että meidän lapsemme jatkavat ja tuntuu siltä, että he myöskin ovat kovin sitoutuneita tähän tulevaisuuden kehittämiseen ja kehitykseen. Minä oikeastaan vahingossa ajauduin Pemamekiin töihin. Minut valittiin ensimmäisenä insinöörinä pieneen 10 hengen yritykseen. Parasta oli päästä isän kanssa käymään siellä. Eikä se silloin välttämättä ollut perheyritys. Konerasvan ja hitsauksen tuoksu on mulle aina sellainen, että se vie heti sinne lapsuuteen. Ja se oli jännittävää käydä siellä. 12-vuotiaana sitten kesällä olin ensimmäistä kertaa kesätöissä. Pikkupoikana kesätyöt alkoi niin kuin ruohonleikkuun vastuista. Ja siitä sitten oikeastaan kaikki tehtaan työvaiheet. Asennushommiin tai ainakin asentajan apulaiseksi. Ja ne on niitä varhaisimpia muistoja sieltä. Sitten vuonna 1988 Ameriyhtymä päätti luopua metallialan yrityksistä. Minä ostin sitten Pemamekin. Ja siitä lähtien sitten olen toiminut yrittäjänä, joka minulla on ollut nuoruudesta jo yksi haaveammatti. 90-luvun alkupuolen lamavuosina niin me onnistuimme panostamaan vientimarkkinoille. Sen avulla me sitten saatiin koko 90-luvun kasvu jatkumaan. Miten se tehtiin, niin teknologiaan panostamalla entistä vahvemmin ja uskottiin asiamme. Eli päättäväisyys ja tämmöinen pitkäjänteisyys auttoi. Rohkeutta ehkä vaadittiin eniten muutama vuosi sitten, kun markkina oli erittäin kuuma ja me tehtiin päätös, että käytännössä tuplattiin tuotantokapasiteetti vuodessa ja sitten seuraavana vuonna vielä toiseen kertaan. Eli otettiin aika rohkea lähestyminen markkinaan. Rohkeus on valmiutta investoida silloin, kun siihen on tarve ja mahdollisuus. Yrityksen pitää kasvaa, jotta se selviää tulevaisuuteen. Perheyrityksessäkin se kasvun halu ja tavoite on siellä jo vähän geeneissä ja näin se meidänkin kohdalla koen olleen ja edelleen sitä haetaan ja tarvitaan. Tänä päivänä Pemamek on kansainvälinen yritys, joka merkitsee sitä, että haluamme olla lähempänä asiakasta ja tulla globaaliksi yritykseksi. Pitää hyväksyä myöskin, että se ottaa aikaa ja se ottaa paljon resursseja, että kyllä siinä on työtä paljon ja vientikin jo on tosi kovaa hommaa. Minun mielestä hienointa Pemamekissä on, mihin yritys on kasvanut ja muovautunut tässä, niin kuin puhutaan 10 vuosista. Ja totta kai mä olen hirvittävän ylpeä henkilöstöstä, joka on kasvanut tämän yrityksen mukana. Jatkuvuus omistajuudessa vaatii sitä, että myöskin lähdetään miettimään seuraavan sukupolven tulemista osaksi omistajuutta. Me pystytään tekemään päätöksiä yhdessä. Me tehtiin iso harjoitus, mitä perheyritys on esimerkiksi 25 vuoden päästä, että halutaan katsoa asiaa omistajuutta pitkällä aikajänteellä, niin kuin perheyrityksessä yleensä on tapana.